Hyvää vuorokauden aikaa, arvoisat Respawnin katsojat, ja tervetuloa jälleen tänne herrasmiespelaajan kartanon portaille. Tänään meillä on peliarvioissa The Legend of Zelda Breath of the Wild, eli Zelda-legendan uusin tulokas. Kyseessä on ensimmäinen kerta, kun Nintendo vie Zeldan avoimeen maailmaan, eli pelaajalle on mahdollista tehdä ihan mitä vain pelin alusta alkaen, vaikka lähteä sitten hutkimaan sitä pääpahista kepukalla. Lyhyesti, jos juonta käydään läpi ilman spoilereita, niin homma toimii niin, että Link herää tällä kertaa alasti luolasta, ilman muistikuvia, ja pelaajan tehtävänä on sitten päätellä, että mitä ihmettä on tapahtunut. Sen verran jokainen varmaan arvaa, että Zelda ainakin on vangittuna ja Ganon hallitsee maailmaa ja hänet tulee kukistaa. No, tätä sitten kukin lähtee omalla tavallaan toteuttamaan. Ja koska kyseessä on avoin maailma, ovat mahdollisuudet lähes rajattomat. Nintendo on pelimekaniikan osalta nimittäin pistänyt tähän pelinsä lähes kaiken hyvän, mitä muista avoimen maailman peleistä löytyy, ja sen lisäksi lisännyt sen semmoisen oman Nintendo-puserruksensa hommasta. Eli jos itse esimerkiksi ajattelen peliä, niin tässä pelissä on mukana pieni palanen Far Cryta, pieni palanen perinteistä Zeldaa, pieni palanen Minecraftia, pieni palanen Grand Theft Autoa, pieni palanen Assassin's Creedia ja niin edelleen. Esimerkiksi erilaiset hiippailumekanuikat ovat mukana, ja Minecraftista tulee lähinnä mieleen tuo, että tällä kertaa on mahdollista kokkailla ja rakennella erilaisia aseita ja viritelmiä, ja niihin kerätä sitten erilaisia valmistusaineita, esimerkiksi hakkaamalla puita, poimimalla hedelmiä ja sieniä sun muita. Erittäin viihdyttävää tekemistä, ja siinä kyllä reseptejä luodessaan niin tuntee itsensä todelliseksi hokiksi. No, muuten pelimekaniikka ja pelin sisältö on oikeastaan taattua Nintendon laatukamaa ja siihen, mihin olemme Zeldoissa tottuneet, eli kaikki on hiottu erittäin hyvin. Taistelumekaniikat ovat erinomaisia, taistelut sujuvat hyvin, aseita on paljon, niitä on erilaisia, niitä on kerättävänä kymmenittäin. Ainoana ongelmana on se, että aseet eivät kestä hirveän kauan, niitä myös pitää kerätä kymmenittäin, nimittäin kun tarpeeksi niitä sitten hutkii, niin ne menevät särki, rikki, poikki, ja jos olet väärässä ympäristössä, niin ne voivat esimerkiksi palaa poroksi sinun kädessäsi. Mutta se siinä. Pelin mekaniikka on siis pääosin kunnossa. Siirtykäämme miettimään grafiikkaa. Graafisesti Zelda noudattelee noita vanhojen pelin linjoja siinä mielessä, että ollaan tämmöisessä animehenkisessä, ei-realistisessa maailmassa, joka miellyttää kyllä silmää, vaikka ei mikään japanilaisen piirrosilmeen ystävä olisikaan. Graafisesti homma toimii muutenkin oikein hyvin, varsinkin patchien jälkeen, eli Nintendolla meillä oli pieniä framerate-ongelmia tuolla sademetsässä seikkaillessa, mutta Nintendo ne patchin avulla korjasi, eli nyt toimii kaikki kuin junan vessa ja homma tykittää eteenpäin. Sitten päästään grafiikasta eteenpäin, niin mennään ihan noihin loppuarvosanoihin. Ja annetaan suurta plussaa tästä pelistä siitä, että nyt Nintendo on lähtenyt rohkeasti innovoimaan sarjaa, joka on pysynyt melko samanlaisena jo kymmeniä vuosia. Poissa ovat valtavat dungeonit, ja ne on korvattu 120 mini-dungeonilla plus vielä 4 hieman isommalla, mutta ei toki vanhojen pelien dungeoneiden kokoon liittyvillä tällaisilla isommilla arvoitustemppeleillä, jotka ovat juonen kannalta muuten olennaisia selvittää. Joka tapauksessa haastetta löytyy niin aivosoluille kuin miekkailumestareillekin. Pientä miinusta annan pelille siitä, että Nintendo on oikein miettinyt nyt omaa inventaarioa, managerointiaan. Eli tällä kertaa, kun haluaa löytää jotain ja käyttää aseita ja etsiä tiettyjä vaikkapa tietyn miekan, niin täytyy kyllä kahlailla aivan liikaa erilaisten menujen läpi. Ja etenkin syömistilanteissa, kun täytyy sitä energiavarantoa täydentää, niin tämä on varsinainen ongelma ja
vähän väsynyttä painella sitä plussaa ja mennä pausemoodiin ja sen jälkeen sitten syödä se sopivaksi kokemansa hedelmäkeitos ja jatkaa pelaamista. Mutta se on ehkä tämä inventaario-managerointi on ainut miinus, minkä tälle pelille pystyn antamaan. Plussia pystyn antamaan teknisestä toteutuksesta, uudistumisesta, hienosta grafiikasta, hienosta maailmasta, joka on monipuolinen ja maailma, joka on myös erittäin dynaaminen. Sääilmiöt vaihtelevat ja sääilmiöt vaikuttavat. Esimerkiksi kun sataa, on vaikeampi kiivetä seiniä pitkin. Jos on kylmä, on syytä pistää lämpimämpi tunika päälle, muuten Link jäätyy kuoliaksi. Mä oon ihan tällaisia pieniä muutoksia, mitkä tuovat mukavaa realismia peliin. No, mikä on loppuarvosana? Loppuarvosana on täydet 5 tähteä. Ja vielä sellaisella, että tämä on ehkä omasta mielestäni koko Zelda-sarjan paras peli. Vain Ocarina of Time on lähellä sitä tasoa, mitä Breath of the Wild tarjoaa. Voin suositella siis lämpimästi tätä jokaiselle, joka Zeldoista tykkää, ja uskon, että tämä on myös monelle, joka ei ole ikinä ennen kyseiseen sarjaan tutustunut, niin loistava astinlauta Zeldan ihmeelliseen maailmaan, ja meillä on varmasti tulee olemaan useita uusia ihmisiä, jotka ovat valmiita kukistamaan Ganonin. Minä olen herrasmiespelaaja ja kiitän Respawnin katsojia ajasta. Palaamme jälleen uusien arvioiden merkeissä. Terve!